Hallitus aikoo leikata nyt vanhainkotien ja muun ympärivuorokautisen hoivahenkilöstön määrästä. Kysyimme ihmisiltä, mitä mieltä he ovat hallituksen leikkausehdotuksista. Ovatko hallituksen aikeet vähentää vanhuspalvelussa hoivahenkilön mitoitusta 0,5 henkilöstä 0,4 hoitajaan vanhusta kohden kohtuuttomia? No lähtökohtaisesti niin kuin itsestä tuntuu jotenkin vaikealta aina, kun tehdään leikkauksia terveyspalveluista sekä koulutuksesta. Se 0,5 kuulostaa jo minun mielestä pieneltä, ja se, että jos siitä lähdetään vielä entisestään vähentämään, niin se ei tunnu hyvältä. En pidä niistä. Siinä mielessä olet kohtuuttomia, kun tähänkään asti ei tahtonut riittää se, mikä on. Että mielelläni katsoisin heidän peruuttavan tämän viimeisen. Olen menossa juuri äitini luokse, joka asuu hoitokodissa, hyvässä hoitokodissa, hyvä henkilökunta, aivan erinomainen hoitokoti. On täysin vastuutonta meidän vanhuksemme kohtaan, että heidän elämästään ja hyvinvoinnistaan tingitään. No niin. Vaikea sanoa, koska mä en ole itse saanut vielä minkälaisia kokemuksia tuosta näin nuorena henkilönä. Alle 70. Mistä hallituksen pitäisi leikata, jos jostain on leikattava? No esimerkiksi onko oleellista, että johtajatason palkat on kuukaudessa monta kymmentä tuhatta, monta sataa tuhatta euroa? Ehkä julkisesta trahteerauksesta, mutta ei koulutuksesta. Se pitää lopettaa ja se vähän, mitä enää voivat tehdä, mutta se pitää lopettaa. Hyvin toimeen tulevilta ihmisiltä, erityisesti rikkailta, niin heiltä on varaa, jos on joku sellainen kohde, mistä voisi vähentää.